Eli hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon tosiaan Sainion Päivi ja oon täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella niin hyvinvointiosastolla töissä siellä toimintakykytiimissä. Ja tässä FinTerveys-tutkimuksessa on ollut koordinoimassa tätä toimintakyvyn sisältöä, tutkimussisältöä ihan sieltä suunnittelusta ja toteuttamisesta nyt tähän raportointiin. En toki yksin ole ollut, vaan tässä on ollut vankka joukko asiantuntijoita mukana, joille tämä kiitos nyt kuuluu siitä, että ollaan viimein tässä vaiheessa, että voidaan raportoida näitä tuloksia. Eli miten iäkkäät suomalaiset pärjäävät? Tämä pärjääminen, tai pärjäämisessä on oikeastaan kyse nimenomaan toimintakyvystä pitkälti. No mitä toimintakyky sitten on? Tässä on sitaatti. No. Se on loppujen lopuksi selviytymistä, kaikista päivittäisistä toimista ja osallistuminen ja kaikki, mikä elämään kuuluu. Niin ja sosiaalinen puoli. Tämä on musta niin mahtava sitaatti, kun sen on esittänyt tämmöinen vanhainkodissa asuva rouva tutkimuksessa, jossa tutkittiin tai kysyttiin näiltä asukkailta sitä, että mitä toimintakyky heille merkitsee. Ja hän on osunut aika ytimekkäästi siihen, mistä toimintakyvyssä on kyse. Eli kaikesta siitä, mitä me päivittäin itse kukin teemme, mikä meille on tärkeää. Voi olla työntekoa, harrastuksia, opiskelua, ihan kaikkea sellaista. Päivittäisiä toimintoja, niin kuin tästä sanotaan. Eli tälleen laaja-alaisesti nyt tässäkin esityksessä lähestyn tätä toimintakykyä. Toimintakyky on sillä lailla tärkeä myöskin, että siinä näkyy sairauksien vaikutukset. Tänään on ollut esityksiä, että ollaan nähty, miten yleisiä on esimerkiksi diabetes tai toinen kansanterveysongelmamme, tämä lihavuus. Ja sit, jos ajatellaan ihan yksilötasolla, niin diabetekseen usein liittyy lihavuus ja nyt kaikkien näiden sairauksien yhteisvaikutus näkyy sit toimintakyvyssä. Ja esimerkiksi voi olla niin, että tällaisen diabeetikon, jolla voi olla sydämen vajaa toimintaa, lihavuutta, hänen liikkumiskykynsä onkin sitten heikentynyt ja estää häntä sitten osallistumasta niihin asioihin, mihin hän haluaa. Eli se on hyvin merkityksellinen silloin tätä kautta. Myös niin, että vaikka on sama diagnoosi, vaikkapa tämä diabetes, niin toinen henkilö voi olla toimintakyvyltään huomattavasti heikompi kuin toinen. Voi olla jo pyörätuolissa, voi olla amputoitu jalka ja toisella ei näy vielä missään toimintakyvyssä. Eli tässä mielessä toimintakyky on aika tärkeä asia seurata. Tämä toimintakyky myös riippuu ympäristömyönteisistä ja kielteisistä vaikutuksista, eli se ei ole yksin tämän ihmisen ominaisuus tai piirre. Ja tässä oikealla näkyy tämmöinen kuva, joka kuvastaa tämmöisiä fyysisen ympäristön kielteisiä tekijöitä, eli valtavat lumikasat näkyy. Siellä voi olla jo hyvälläkin toimintakyvyllä aika hankala kulkea, saati sitten, jos on kävelykeppiä tai liikkumiskyky heikentynyt tai muuten. Ja myönteisiä piirteitä myös ympäristössä, jotka tukee taas toimintakykyä, on esimerkiksi apuvälineet, taikka kaiteet ja tämmöiset asiat. Voi olla myöskin ihan sosiaalisessa ympäristössä ja asenneympäristössä sellaisia tekijöitä, jotka joko tukee sitä meidän toimintakykyämme tai sitten vaikuttaa siihen kielteisesti. Et loppujen lopuksi niin aika suuri merkitys on niillä ympäristötekijöiden vaikutuksilla siihen, että jokin meissä oleva toimintakyvyn vajavuus, että rajoittaako se oikeasti meidän elämäämme. Et siitä on kyse. Toimintakyvystä usein puhutaan eri ulottuvuuksina, fyysinen, psyykkinen, kognitiivinen ja sosiaalinen, mutta aika harva meidän toiminnasta on puhtaasti jotain yhtä näistä, vaan usein on kyse semmoisesta kombinaatiosta, jossa on näitä kaikkia elementtejä. Esimerkiksi nyt vaikka joku kaupassa käynti, jossa on fyysistä, pitää mennä kauppaan, kognitiivista pitäisi osata valita ne asiat, mitä sieltä ostaa ja käyttää rahaa, laskea summia
ja sosiaalistakin, jos sen vielä kassan kanssa vuorovaikutuksessa sitten saa maksetuksi. Tämmöinen kaupassa asioiminen tosin voi olla, että se muuttuu yhä enemmän kognitiivisesti vaativaksi, kun on nykyisin verkkokaupat ja siitä häviää tällainen sosiaalinen ulottuvuus ehkä tyystin. No kuitenkin tässä esityksessä nytten, vaikka näin sanoinkin, niin mä oon vähän jäsennellyt näitä tuloksia tämän perinteisen jaottelun mukaisesti. Ja psyykkinen toimintakyky tulee sitten tämän meidän session jälkeen. Siellä tulee vielä sitten positiivisesta mielenterveydestä ja masennuksesta tuloksia, eli sen jätän käsittelemättä tässä. No, sosiaalisessa toimintakyvyssä on kyse vuorovaikutuksesta siinä sosiaalisessa verkostossa, joka meillä on, sosiaalisesta osallistumisesta on kyse. Tässä on tuloksia nytten, tuossa vasemmalla puolella on niiden osuudet, jotka ovat ilmoittaneet, että heillä ei ole yhtään ystävää. Ja tässä on siniset pylvät on 60-69-vuotiaat, punertavat on 70-79 ja sitten 80 vuotta täyttäneet on toi liila siellä ja naiset vasemmalla, miehet oikealla. Ja tästä nähdään, että miehistä suurempi osa ilmoittaa, että heillä ei ole ystävää kuin naisista, mutta että aika suurella osalla kuitenkin on joku tällainen läheinen ystävä, ja se on tietenkin positiivista. Oikealla puolella on sitten niiden osuudet, jotka ovat ilmoittaneet, että he tuntevat yksinäisyyttä joko usein tai jatkuvasti. Ja tässä yllättävästi meneekin niin päin, että vaikka naisilla näitä läheisiä ystäviä oli yleisemmin kuin miehillä, niin naiset kokee kuitenkin yksinäisyyttä vähän miehiä yleisemmin. Ja toinen selkeä asia tästä pylväiköstä niin on se, että tuolla 80 vuotta täyttäneillä on selvästi enemmän niitä, jotka kokee tätä yksinäisyyttä. Naisista semmoinen 15% ja miehistäkin 12%. Tässä on sitten harrastuksiin osallistuvien osuudet. Tässä ei ole ollenkaan kaikkia mahdollisia harrastuksia, mitä ylipäätään on, tai edes niitä, mitä tässä tutkimuksessa kysyttiin, mutta vasemmalla puolella on kerho- ja yhdistystoimintaan osallistuneiden osuudet, sellaiset, jotka on osallistunut vähintään kerran kuukaudessa. Ja tuossa 70-79-vuotiaat ja 80-kymppiset naiset, noin 40% osallistuu johonkin tällaiseen toimintaan, miehistä vähän harvempi. Keskipalkissa näkyy sitten niiden osuus, jotka käyvät teatterissa, käyvät elokuvissa tai urheilutapahtumissa. Se on vähän pienempi kuin tuo kerho- ja yhdistystoiminta osallistuminen, mutta ja siinä näkyy ehkä enemmän se, että iän mukainen muutos. 80-kymppiset vähän harvemmin käyvät näissä harrastuksissa. Kaikkein yleisintä oli tässä oikealla puolella oleva liikunta, ulkoilu, puutarhanhoito, kalastus, metsästys, tämän tyyppiset asiat, jotka on yhdistetty nyt yhteen. Ja on kyse siitä, jotka vähintään kerran viikossa harrastaa tällaista. Naisista 69-vuotiaista 80% mielestään osallistuu tämmöiseen harrastuksiin, miehistäkin 70% ja vähän se pienenee sitten iän myötä. No, tämä internetin käyttö, asiointin käyttö oli jo esillä aamupäivällä Seppo Koskisen esityksessä, kun hän esitti näitä koulutusryhmittäisiä eroja tässä. Ja mä otin sen tähän esiin myös sen takia, että tämä on tärkeä asia nykyisin, kun monet palvelut on siirtynyt digitaalisiksi. Ja meidänkin tutkimuksessa tutkittiin tätä asiaa, kysyttiin iäkkäiltä ihmisiltä tätä internetin käyttöä. Ja tulokset on sen suuntaisia, mitä on yleensäkin saatu. Ja tässä on tämmöinen sitaatti. Helsingin Sanomien mielipidepalstalla on käyty keskustelua tästä. Se on koskenut käsittääkseni kuitenkin älypuhelimia, mitkä on nyt useimmiten ne välineet, mitä kautta internettiin mennään. Vika on kuulemma väärään kohtaan painamisessa. Miten tässä pankkiasioita hoidellaan? Silmä ei näe eikä aivo ymmärrä, mikä on oikea kohta. Tämä on aika monen iäkkään ihmisen kokemus. Ja se näkyy nyt näissä pylväissä, eli tässä on kolmiluokkaisena kysytty sitä, käytän itse, käytän avustettuna
tai en käytä. Tai toi käytän avustettuna on myös se, että jos joku muu käyttää puolestani sitä. Ja vasemmalla puolella on miesten pylväät, oikealla puolella naisten. Ja jos katsotaan tuota tumman sinistä pylvästä en käytä vastanneiden osuutta, niin tuolla 70-79-vuotiailla sekä miehillä että naisilla niin noin 30% ilmoittaa, että he eivät käytä. Mutta sitten 80 vuotta täyttäneistä miehistä noin puolet ja naisista 2/3 on jo sitten niitä, jotka ilmoittavat, että he ei käytä tätä internettiä asiointiin. Aika tasaisena pysyy sitten tuo vihertävä palkki, eli niiden osuus, joilla on joku, joka auttaa siinä sen käytössä, semmoinen 13-16% ikäryhmästä riippumatta. Että se on hyvä, että on joku jelppaamassa vielä. Mutta tämä tulos ehkä kuvastaa sitä, että ollaan vielä jonkun matkan päässä siitä, että nämä digitaaliset palvelut oikeasti saavuttaisi kaikki ikäryhmät. No, tässä on tuloksia sitten kognitiivisesta toimintakyvystä, jossa on kyse sitten tämmöisestä tiedonkäsittelytoiminnoista, jotka on niitä toimintoja, joita me tarvitaan, että me pystytään arjessa selviytymään tehtävistämme. Tässä on oma arvio muistista, oppimiskyvystä ja keskittymiskyvystä, ja esitetään niiden osuudet, jotka ovat sitä mieltä, että nämä ovat omalla kohdallaan erittäin hyviä tai hyviä. Tuossa muistissa ei oikeastaan miesten ja naisten välillä ole eroa. Siinä näkyy tämä iänmukainen muutos niin, että 80-vuotiaat selvästi harvemmin on sitä mieltä, että heidän muistinsa on hyvä, mutta silti vielä 30% on sitä mieltä, että muisti on hyvä tai jopa erittäin hyvä. Oppimiskyvyssä ollaan oltu vähän kriittisempiä, vähän pienempiä nämä osuudet kuin tässä muistissa. Iänmukainen muutos siinäkin näkyvissä ja keskittymiskyky on sitten jostain siitä väliltä. Teimme täällä terveystarkastuksessa tai siellä terveystarkastuspaikalla myöskin kognitiivisen toimintakyvyn testejä, jossa käytettiin CERAD-nimistä testipatteristoa, jota käytetään ihan kliinisessä työssä muistisairauksien varhaisvaiheiden seulontaan. Ja meillä oli tässä muutama osatesti sieltä. Mä luulen, että täälläkin yleisön joukossa on ihmisiä, jotka on tätä CERADia tehty. Se on aika yleisesti käytössä. Nostapa käsi ylös, kuka on tehnyt. No niin, tämä on teille hirveän monelle tuttu. Hieno homma. Tässä on tuloksia. Ei ole 5 minuuttia aika. Okei. No, tämä on sanalistan. Mä järkytyin nyt tästä. Tässä on opeteltu 10 sanaa 3 kertaan. Ja sitten noin 5 minuutin kuluttua on kysytty, kuinka monta niistä sanoista vielä muistaa. Ja tässä on niiden osuudet, jotka muistaa alle 5 sanaa. Ja näkyy selkeästi, että tämmöinen iänmukainen muutos, että 30-39 vuotta täyttäneistä alle 1% on niitä, jotka ei muista enempää sanoja, mutta sitten 80-vuotiaissa ja miehistä suurempi osa niin on melko paljon näitä. Nyt mä paan vähän vauhtia. Fyysinen toimintakyky. Tässä on liikkumistoimintoja kuvaavia muuttujia. On kysytty ihmisiltä, kuinka he arvelevat suoriutuvansa 1,5 kilometrin kävelystä, portaiden noususta 1 kerrosvälin verran tai 100 metrin matkan juoksemisesta. 1,5 kilometrin kävelystä, niin 80% suurin piirtein tästä nuoremmasta 60-69-vuotiaista niin selviytyy tästä omasta mielestään vaikeuksitta. Sitten täällä vanhemmassa päässä 80 vuotta täyttäneistä naisista vähän alle 30% ja miehistä vähän alle 1/2 kokee. Tässä näkyy tämä fyysisessä toimintakyvyssä muutenkin näkyvä ilmiö, eli naisilla tämä fyysinen toimintakyky usein heikkenee jyrkemmin iän mukana kuin miehillä. Katsotaan vielä tätä juoksua sen verran, että tämä on tietysti haastavampi tehtävä. Tässä on niin kuin, nämä pylväät on matalampia kuin 1,5 kilometrin kävelyssä, mutta silti mun mielestä on ihastuttavaa, että
80-vuotiaissa naisissakin on 10% niitä, jotka arvelee, että he suoriutuu tästä vaikeuksista, miehistä 20%. Ja tämäkin kuvastaa sitä, että kun me puhutaan iäkkäistä ihmisistä, niin me puhutaan hyvin heterogeenisesta väestöryhmästä, jossa on sekä ihmisiä, joilla on erittäin hyvä toimintakyky, ja sitten niitä, joilla on heikko. Teimme testejä myös liikkumiskyvystä. Tässä on vasemmalla puolella kyykistystesti, jossa ihmisiä pyydettiin kyykistymään yhden kerran alas. Jos he saivat reitensä vaakatasoon, niin suoritus oli onnistunut, muuten se oli vaikeutunut. Ja tässä on nyt niiden osuudet, jotka eivät selviytyneet sinne alas asti. Suurempi osa naisista kuin miehistä on niitä, joilla tämä kyykistys on vaikeutunut. Ja tuolilta nousutesti on sitten tässä nämä kaksi seuraavaa. Pyydettiin ihmisiä nousemaan tuolilta niin, että heillä oli kädet ristissä rinnan päältä. Ei saanut siis käsiä käyttää apuna. Ensin yhden kerran onnistuiko se, ja tässä on nyt niiden osuudet, joilla se ei onnistunut. Ne on aika pieniä, mutta tuolla vanhimmassa ikäryhmässä kuitenkin naisista vähän alle 20% ei pääse tuolista ylös ilman, että auttaa, tai sitten ei pääse ollenkaan. Sen halusin tästä sanoa vielä, että kyllä tämä tavallaan alarajojen kunto just meillä naisilla on se, joka heikkenee iän myötä aika paljon. Eli se on se asia kans, mihin itse kukin me voimme vaikuttaa tässä elämämme aikana, että jalat pysyisivät hyvässä kunnossa. Asuinympäristön haittatekijöistä, tämä liittyy nyt siihen niihin ympäristötekijöihin. Kysyimme 70 vuotta täyttäneiltä ihmisiltä, että onko heidän asunnossaan tai asuntalossaan tekijöitä, jotka heidän mielestään haittaavat siellä liikkumista. Ja tässä on nyt niiden osuuksia. Näitä liikkumisia haittaavia tekijöitä on noin esimerkiksi, että portaat tai kapeat oviaukot tai ei ole hissiä tai kaiteita tai tukikahvoja ja tämmöisiä asioita. Noin iän mukaan tämä tietysti kasvaa tämä haittaavuus, kun toimintakyky ehkä vähän heikkenee, niin huomataan, että monet asiat tulee haittaavammaksi. Keskellä on asunnon varustat, tässä on puutteet. Siinä yleisin oli se, että nämä työtasot tai kaapit on väärällä korkeudella. Tässä oli muitakin mukana. Tuossa näkyy semmoinen ilmiö, että miehistä 79-vuotiaista monikaan ei vielä niitä koe, mutta 80 vuotta täyttäneistä sitten on jo yli 20%. Ne huomaa sen, että asunnon varustetasoissakin on puutteita. Ja tämä viimeinen on sitten niiden osuudet, jotka koki, että on pitkät etäisyydet palveluihin tai huonot julkiset liikenneyhteydet, ja heitäkin on aika runsaasti. Että nyt tietysti, kun sote-uudistuksessakin näitä palveluita uudelleen järjestellään ja on tämä pelko, että ne siirtyy kauemmaksi, niin kyllä siitä haittaa on etenkin täällä iäkkäässä päässä 2 minuuttia. No, tässä on sitten, tämän voisin mennä aika nopeasti, eli täällä on ollut esillä nämä koulutusryhmittäiset erot. Ne näkyy kaikissa näissä toimintakyvyn ulottuvuuksissa ihan yhtä lailla kuin muissakin ilmiöissä, mitä aikaisemmin on ollut. Eli perusasteen koulutuksen saaneilla on usein heikompi toimintakyky kuin sitten korkea-asteen koulutuksen saaneilla. No, miten iäkkäiden toimintakyky on muuttunut tässä 6 vuoden aikana? Tämä on laaja aihealue, tämä toimintakyky. Täällä on vähän muutoksia eri suuntiin, ja meillä nyt niistä muuttujista, mitkä meillä on vertailukelpoisia tähän aikaisempaan tutkimukseen, niin tässä on jotain havaintoja. Eli tämä harrastamisaktiivisuus on pysynyt suht koht ennallaan, tai siinä on ehkä vähän lisääntymistä joissain osissa naisilla. Yksinäisyys on pysynyt ennallaan. Suoriutuminen kognitiivisista testeistä on säilynyt ennallaan, siinä ei ole tapahtunut muutosta. Näkökyky on nyt näiden tulosten mukaan, tästä mä en esittänyt mitään diaa, mutta testasimme näköä ihan näkötauluilla ja se näyttää parantuneen. Mutta sitten se, mikä tässä on mun mielestä aika huolestuttavaa, on tämä liikkumiskyvyn tavallaan liikkumiskyvyssä tapahtuneet muutokset, jotka eivät ole enää niin myönteisiä kuin aikaisemmin on ollut. Ja meillä on vähän ristiriitaisia tuloksia, eli tämä itse raportoitu liikkumiskyky on heikentynyt, mutta niissä testeissä näkyy vähän paranemista. Mutta tämä on asia, joka todella on
nyt mietinnän paikka, että onko nyt niin, että tämä liikkumiskyky iäkkäässä väestössä ja ylipäätään koko väestössä, niin on käännekohdassa. Mutta meidän täytyy vielä tarkemmin tutkia tätä muutosta. Johtopäätökset sitten. Eli tästä oli äsken puhe, eli tämä myönteinen kehitys saattaa nyt olla käännekohdassa. Huolestuttavaa. Toimintakyvyn sosioekonomiset erot ovat edelleen suuria. Ja nyt kun iäkkäiden 80 vuotta täyttäneiden lukumäärän ennustetaan kaksinkertaistuvan parissa vuosikymmenessä, niin tästä ihan suora seuraus on tietysti se, että tämä toimintarajoitteisten ihmisten määrä tietenkin väistämättä kasvaa ihan pelkästään tämän ikääntymisen myötä. Ja sen takia on aivan ehdottoman välttämätöntä se, että kaikin mahdollisin keinoin tuetaan tätä iäkkäiden toimintakykyä ja ylipäätään heidän mahdollisuuksiaan elää hyvää elämää. Ja siihen voidaan vaikuttaa monilla tavoilla, joita tähän on listannut, muitakin varmasti on, mutta vaikuttamalla toimeentuloon, asuinelinoloihin, sosiaaliseen ympäristöön, elintapoihin, sairauksien hoitoon ja kuntoutukseen ja sitten kaikkiin muihin näihin toimintakykyä edistäviin toimiin. Kiitoksia. Hieno kokemus, kun